Päivää kaikille täällä läsnäolijoille Pasilan valotalolla ja oikein hyvää iltapäivää myöskin kaikille siellä tietokoneiden ääressä tätä lehdistötilaisuutta seuraaville henkilöille. Kyseessä on siis Suomen Lentopalloliiton lehdistötilaisuus, jonka aiheena on uuden toimitusjohtajan julkaisu. Kuulemme hänen mietteitään myöskin hetken kuluttua. Lisäksi kuulemme myöskin miesten lentopallomaajoukkueen tuoreet kuulumiset. Päävalmentaja Tuomas Sammelvuo on myöskin paikalla ja julkaisemme samalla myöskin miesten tulevan kesän maailmanliigan ryhmän, eli 25 pelaajaa. Joten paljon mielenkiintoisia aiheita luvassa seuraavan noin puolen tunnin aikana, ja lähdetään heti asiaan pidemmittä puhetta. Pyydetään paikalle Lentopalloliiton puheenjohtaja Pasi Sydänlammi. Tervetuloa, Pasi. Kiitoksia. Tosissaan on tällä tilaisuudessa Lentopalloliiton puheenjohtajan roolissa, ja mielenkiintoisia isoja uutisia on tässä edessä, meidän edessämme, mutta jos lyhyesti alustetaan, että miten tähän tilanteeseen ollaan tultu. Suomen lentopallohan on viime vuodet ollut huikeassa nousukierteessä positiivisella uralla, kaiken huipentumana viime syksyn MM-kisojen huikea menestys ja sitä seuranneet vuoden joukkue, vuoden valmentaja nimitykset, jossa tunnustusta ollaan saatu yli lajirajojen. Samanaikaisesti on lähdetty kehittämään myös Lentopalloliiton organisaatioa ja toimintatapoja laajemminkin. Se käynnistyi konkreettisesti loppuvuodesta, kun nimitettiin uudet puheenjohtajat Lentopalloliittoon, eli allekirjoittanut ja sitten Takkula Hannu varapuheenjohtajaksi. Samassa yhteydessä myös Lentopalloliiton hallitus uudistui varsin laajalti. Haluttiin uutta osaamista, uutta näkökulmaa tähän tekemiseen. Ja uusi hallitus aloitti toimintaansa räväkästi vuoden alussa, teki tilannearvion, linjas toimenpiteitä, millä lähdetään liikkeelle. Ja ensimmäisiä steppejä oli se, että haluttiin varmistaa, että oikeat henkilöt on oikeilla paikoilla. Ja toimitusjohtajakysymys on tietenkin äärimmäisen tärkeä tästä näkökulmasta. Ja silloin päätettiin käynnistää pitkällä tähtäimellä Lentopalloliiton ruorin ottavan toimitusjohtajan hakuprosessi. Tammikuun alussa, itse asiassa Ylen suorassa TV-lähetyksessä Köpin kanssa Suomen Cupin finaaleiden erätauolla, avattiin tämä peli. 3 kuukautta on tehty työtä. Meidän luottamushenkilöiden toimesta on käytetty alan asiantuntijoita apuna, ja lopputulos on juuri sellainen, mitä haluttiin, ja on äärimmäisen tyytyväinen tänään, kun meillä on uusi toimitusjohtaja aloittanut, Keijo Säilinoja, erittäin kokenut ja vahvat näytöt omaava urheilujohtaja Suomen mittapuun mukaan, hyvä kokemus liike-elämän puolelta, henkilönä, persoonana juuri sellainen, mitä olen tähän tehtävään toivonut, vahva johtaja, mutta myös joukkuepelaaja. Että tästä on todella hieno lähteä jatkaa eteenpäin. Pyydän Keijon tänne estraadille itse kertomaan. Kiitos. Kuuluuko hyvin? Kiitos Pasi ja tervetuloa omasta puolestani. Tässä on iso kunnia olla tässä ensimmäisessä tilaisuudessa arvostamani lentopallolegendan kanssa ja vuoden valmentajan Sammelvuon kanssa. Ja näin lyhyellä historialla, kun ollaan tunnettu, niin todella arvostamani hallituksen puheenjohtaja. Siinä on myös muiden hallitusten jäsenten lisäksi yksi syy siitä, miksi mä oon täällä. Kun meidän keskustelut alkoi ja muutaman kerran istuttiin ranas, niin mulla tuli äärimmäisen lämmin tunne tästä pestistä. Mä en ole lentopallomies, että mun on kotoisin kyllä nuoresta pojasta tai on syntynyt Korsossa, että se on oikeastaan niin kuin kaikista lähin veto lentopalloon. Mutta tästä päivästä alkaen, sitä totta kai nyt vähän beachvolleita pelataan kesällä, mutta se on pikkusen eri beachvolleita, mihin te olette tottunut. Oikeastaan muutama sana itsestäni, kun kerrankin pääsee kertomaan. Mullahan on ensinnäkin on 45 vuotta naimisissa, yksi tytär, koira ja kissa.
tausta on sillä, että mä oon pelannut ammatiksen jääkiekkoa, Jokerit, pääpaino Helsingissä, sitten kävin Lappeenrannassa ja Espoossa pienellä visiitillä Lappeenrannassa pari vuotta. Lopetin 2000-2001 kauteen. Jääkiekkourallani oli 4 Suomen mestaruutta, pari seuratason Euroopan mestaruutta, MMHP, 2 MM-kisat oli niiden mukana ja 1 olympialaiset. Uran jälkeen lähdin aikuisten töihin, Sampo Pankkiin, erinäköisiin rooleihin. Siihen aikaan vielä, kun oli kunnon titteli, niin jossain vaiheessa olin pankinjohtajana Töölön konttorissa ja pankki, henkivakuutusura loppu. Henki Sampo on nykyiseen Mandatum Lifeen, hieno organisaatio, jossa vedin yritysmyyntiä Suomessa. Käytännössä mulla oli 50 ihmistä töissä, yhteyspäällikkö eri puolilla Suomea, että on tullut kerättyä Suomeenkin niin Rovaniemeltä Kuopioon ja Ouluun ja Vaasaan ja niin päin pois. Ja sitten mä lähdin Jalliksen jokerihommiin vuonna 2008 ja siellä on ollut Jokerin jääkiekkojoukkueen toimitusjohtajana ja loppuvuodet olin konserniyhtiön toimitusjohtaja Helsinki Halli Oy:n. Sitten tuli isot omistajamuutokset, niin minulla oli hyvä aika siirtyä siitä sivuun. Nyt on ollut eri projekteissa mukana ja sitten ihan viimekseen vielä tuolla nelosella on asiantuntijana. Niin kuin sanoin, niin tietysti luottamustehtäviin olin pelaajayhdistyksen puheenjohtajana ennen siirtymistä, niin sitten taas tavallaan pöydän toiselle puolelle. Miksi tänne? No ensimmäinen syy, niin kuin sanoin, niin on se, että tuli hyvä fiilis siitä. Toisaalta itsekkäästi ajateltuna, niin ura on, tai laji on äärimmäisen hienossa nosteessa. Ja täällä nyt on ollut turbulenssia, ja nythän meidän tilanne on vakiinnuttaa sitä tavoite. Laji on isossa nosteessa, lajin arvostus on. Puhutaan sitten maajoukkueista, biisvolleista, maailmanliigasta tai mestaruusliigasta, mutta ennen kaikkea perustyö kentällä toimii äärimmäisen hyvin. Meillä on huikea tapahtuma, Power Cup, nuorten turnaus. Esimerkkejä vaikka mihin, mitä mä tuon tähän. No, ekana tänään ollaan ja tutustuttiin omiin ihmisiin ja se on ehkä se isoin alku tässä alussa, että mun tehtävä on tutustua ihmisiin, tutustua yhteistyökumppaneihin, tutustua kaikkeen ihmisiin, ketä tässä ympärillä on. Ja sitten katsotaan, että mitä ollaan tehty, mitä halutaan tehdä, ja sitten lähdetään yhdessä liikkeelle. Oikeastaan, miten mä näen mun vahvuuteni tässä, se, että mä oon saanut toimia semmoisen ammattilaisten kanssa Jokereissa kuin Kekäläinen. Sillä mä saatoin joskus jostain pelaajavalinnasta pystyä sanomaan, mutta sen verran vähän tunnen vielä tätä lentopalloa, että herra Sammelvuota en voi tänään vielä neuvoa, mutta ehkä sitten Rion, parhaassa tapauksessa Rion kisoissa. Mulla on vankka kokemus tapahtumista niin Jokerit joukkueen osalta. Meillä tulee olemaan ja on ollut paljon tapahtumia nyt tulevaisuudessa, että mielenkiintoista nähdä, että munkin, että mitä sinne pystytään tuomaan meikäläisen osalta. Varmasti uusia näkemyksiä. Toisaalta tapahtumien osalta mä oon saanut olla omien ihmisten kanssa ja tietysti Jokereiden hallituksen puheenjohtajan suostamuksella tekemässä 3 NHL-premieriä Helsinkiin NHL-kauden avausta. 2011 talviklassikon Olympiastadionilla, joka esimerkkinä aloitettiin aika tyhjästä ja sikäli uskoisin, että tapahtumapuolella varmasti on annettavaa. Tietysti oma verkosto, yhteistyökumppanit ja se asiat, mitä me pystytään siellä tekemään tulevaisuudessa lyhyellä aikavälillä ja pitkällä aikavälillä, niin nimenomaan varainhankinnan puolella, niin mä näen sen oikeinkin tärkeäksi. Ehkä se iso juttu, että mulla on ainakin henkilökohtaisesti todella hyvä tunne lähteä tähän juttuun. Ja tänään kun aamulla oltiin tuossa yhdessä porukan kanssa
palaverissa, niin se vaan vahvistui. Kiitoksia. Niin, Keijo, pari kysymystä ennen kuin päästetään. Nyt sait puhua noi omat asiat pois, mutta sanoit, että tuut lajin ulkopuolelta, niin kuin me tiedetään kaikki tietysti sun taustaa, jota tuossa meille avasitkin. Sitten sulla on se oma verkosto, joka tulee toisesta lajista. Mites näiden asioiden yhdistäminen, onko ne molemmat voimavaroja, eli tämä lajin ulkopuolelta tuleminen tavallaan myöskin vahva voimavara, tai miten käännät sen vahvaksi voimavaraksi lentopallon eteen? No siis, pitää muistaa, en tiedä niin hyvin lentopalloihmisiä tunne, että ja miten se sisäinen arvostus lentopallo on niin kuin omilla ihmisillä, jolla se pitäisi olla, mutta se, me kaikki tiedetään, ketkä urheiluihmisiä jollain, niin lentopalloa, näitä ammattilaisia ja tätä työtä, mitä tuolla kentällä tehdään, niin arvostetaan kovasti, niin mä näen sen nimenomaan niin, että tässä on mahdollisuus tehdä synergioita. Meillä tekee jo vain huippu-urheiluyksikössä valmentajat yhteistyötä, niin mä näen, että jatkossa niin varmasti tullaan tekemään monella saralla yhteistyötä. Meillä on nyt hallituksen puheenjohtaja, joka on entinen joukkuepelaaja, toimitusjohtaja, joka on entinen joukkuepelaaja. Onko tämä tänä päivänä lähes välttämättömyys, kun puhutaan urheilusta, että osataan joukkueena pelata myöskin sitten tuolla toimiston puolella? Kyllä mä näen sen äärimmäisen tärkeäksi. Ihmisten kanssahan ollaan tekemisissä ja se on oikeastaan elinehto menestyvälle yhteisölle. Pelaatko laidassa nyt toimitusjohtajana vai keskellä? Sitten kun hallituksen puheenjohtajalle lähtee pois, puhutaan siitä. Kyllä mä laituri on selkeä sitten. Hyvä, ja korjauksena myöskin ensimmäisenä tämän asian julkaisseelle toimittajalle, että et pelannut keskushyökkääjänä. En pelannut, pääsääntöisesti laidassa. Terveisiä vaan, että ei ollut kaikki lähteet ihan kunnossa. Kiitoksia munkin puolesta, tervetuloa Keijo Säilynoja Lentopalloliiton toimitusjohtajaksi, ja kiitoksia Pasi. Me jatketaan seuraavaksi päävalmentajan kanssa tästä miesten maailmanliiga-asiasta. Tervetuloa paikalle päävalmentaja Tuomas Sammelvuo. Kiitos Toni. Ja olitko huojentunut siitä, että uusi toimitusjohtaja ei ruvennut vielä tuota sun nimilistaa tuossa muokkaamaan millään tavalla, joka me tullaan tässä seuraavaksi kertomaan? No ihan hyvä, että ainakin työrauha on toistaiseksi tuon listan puolesta, mutta mielellään Kekeltä otetaan sitten kommentteja ja ajatuksia vastaan. No pakko myöskin kysyä sulta, kun toimitusjohtajaksi nimetään ihminen, joka on entinen huippu-urheilija, nimenomaan joukkuepelaaja, niin mulla on sellainen käsitys sinut vuosien ajalta tuntien, että sun sydämessä tuntuu kans aika hyvältä tällä hetkellä. No joo, tietysti tosiaan omasta puolesta kanssa niin lämmin tervetuloa toimitus Kekeelle ja tietysti taustat ja muut osoittaa sen, että varmasti on valtava osaaminen. Uskon, että pystyy tuomaan meille sekä joukkueajattelua että osaamista ja kontakteja ja kaikkea, mitä me tarvitaan ilman muuta. Sitten mennään miesten maajoukkueen asioihin. Viime vuosi oli niin sanottu superkesä 2014. Me katsotaan nyt 2015 vähän yli 140 leiripäivää tai yhdessä olopäivää yhdessä. Ei sekään nyt ihan kaukana superista tule olemaan. No ei joo, ja tietysti meillä kaikilla on huikeat muistot vielä viime kesästä, mutta niin kuin urheilussa tuppaa olemaan, että seuraava vuosi on entistä tärkeämpi. Oikeastaan päällimmäisenä siis valtava innostus on päästä taas takaisin hommiin, johon tässä on mennytkin niin kuin aikaa, että on oltu tosi toimissa. Tietysti niin kuin kaikki tiedetään, niin maailmanliiga on meille erittäin tärkeä ajatella jo sitten isompiakin unelmia, ja jokainen peli on karsintaa johonkin suurempaan. Ja sitten miten me tämä, tavallaan itse ajattelen paljon tuon matkan kautta, että minkälainen matka meille muodostuu, kun startataan huhtikuun lopussa ja mennään sitten eteenpäin. Että tosi mielenkiintoinen ja odottava ja innostunut fiilis on taas lähteä töihin. Sen lisäksi, että tämä maailmanliiga, joka meillä nyt on pääaiheena maajoukkueen ohjelmassa, on yksittäisiä maaotteluita. Suomi pelaa ainakin Irania vastaan tuolla Savon suunnalla sekä tietysti Pohjanmaalla ja lisäksi Salossa Saksaa vastaan pari maaottelua. EM-kisat on tulossa myöskin ja sitten Euroopan Gamesit, eli Euroopan kisat Bakussa. Tosi mielenkiintoinen ohjelma. No joo, juuri näin, että tuokin, että Iran tulee pelaa meitä vastaan, on yksi maailman kovimmista joukkueista ja haluaa rakentaa meidän kanssa niin kuin yhteistyötä myös jatkoa ajatellen, kertoo meidän tason noususta ja meidän arvostuksesta, ja se on erittäin hieno juttu. Ja tietysti sitten Euroopan ensimmäiset olympialaiset mahdollistaa kesällä sen, että meillä on siellä toinen joukkue pelaamassa, ja uskon, että me lentopallona pystytään
tuomaan siellä tämmöistä joukkueajattelua myös siihen koko Suomen tiimiin ja rakentaa tätä yhteistyötä, mistä toimitusjohtaja juuri puhui. Sitten saadaan muun muassa vähän huilatakin tänä kesänä ja sitten on kruununa vielä koko kesällä niin EM-kisat syksyllä. Tosi kattava ja erittäin tiivis ohjelma taas kerran. Me kun lopetettiin tuolla Puolassa MM-kisat ja viimeisenä iltana juhlittiin sitten TV:n ääressä, että kymppi sakkiin tuli sijoitus, niin mun mielestä sä olit välillä vähän stressaantuneen oloinen, oot sä saanut purettua sen pois tässä nyt hyvin. Siltä ainakin näyttää päälle päin. No joo, en mä tiedä mikään stressiä, mutta sanotaanko niin kuin pelaajien kanssa jutellut. Kyllähän tuo viime kesällä niin kova rypistys, että kyllä itselläkin meni siinä niin kuin kisojen jälkeen ensimmäinen viikko oikeastaan maatessa sohvalla ja ei oikein siis takki oli täysin tyhjä, mutta aika nopeasti siitä on sitten toipunut ja ei tämä niinku työltä ole tuntunut edelleenkään. Ja tavallaan mitä juttuja on tapahtunut sen jälkeen, vuoden joukkueen nimeäminen ja tavallaan se yhteisöllisyys, mitä me on myös koripallon kanssa yhdessä pystytty tuomaan tuolla fanipuolella ja minkälainen meininki ja innostus on suomalaisessa urheilussa ylipäätään, niin kyllähän siis aika nopeasti siinä kaikki väsymys kaikkoon. Kyllä, ja muistutetaan tässä vaiheessa kaikkia ihmisiä siitä, että Lentopalloliiton sivujen kautta pääsee hankkimaan lippuja maailmanliigaotteluihin sekä fanimatkaan myöskin tutustumaan tuonne EM-kisoihin. Mutta sitten Tuomas, Suomen lohkoon maailmanliigassa tuohon maailmanliiga-asiaan. Tänä vuonna kävi niin, tai järjestettiin niin, että ei ole pitkiä matkoja, vaan Suomi pelaa Euroopan lohkossa, jossa vastassa ovat Portugali, Belgia ja Hollanti. Otetaan alkuun pieni analyysi siitä, mitä tämä tekee. Verrattuna viime vuonna oli Kanada, Australia muun muassa samassa lohkossa. On kovin erilainen tuo ohjelma, ja mitä sanot lohkosta kaiken kaikkiaan? No joo, tietysti varmaan nyt on helpompi niin kuin ymmärtää, että paljonko on kelloja, missä ollaan ja missä päin maailmaa. Et viime vuonna se oli, niin kuin muistat, vähän hakusessa, ja tietysti se mahdollistaa meille harjoittelun suhteen tiettyjä juttuja ja on sillä tavalla erilainen, mutta oikeastaan nämä lohkujutut on aina semmoisia, mihin me itse voidaan vaikuttaa, että keskitytään niihin juttuihin, mitä voidaan itse tehdä ja tietysti kova hinku on menestyä tuossa lohkossa ja tavoitella tietysti paikkaa sitten niin kuin myös lopputurnauksessa. Ja Suomi kohtaa siis Belgian Tampereella kotipeleissä toukokuun lopulla, sitten kesäkuun alussa Power Cupin yhteydessä Vaasassa Portugalia. Viimeinen kotiviikonloppu on kesäkuun lopussa 26. ja 27. päivä Espoossa, eli pääkaupunkiseudullekin tulee sitten jälleen maailmanliiga. No kyllä vaan, ja se on hieno juttu, ja toivotaan todellakin, että ihmiset löytää sitten Espoossa, ja me halutaan tarjota niin kuin kaikilla muillakin paikkakunnilla niin elämyksiä, tunteita, kokemuksia ja semmoisia hetkiä, jotka jää mieleen MM-kisojen tapaa, ja hienoa, että saadaan täällä taas pelata, ja viime vuoden EM-karsinnoista niin pääkaupunkiseudulta hienoja kokemuksia, että voitettiin siellä kaikki pelit ja hieno tunnelma, niin toivon, että jatkuu ja entisestään vaan paranee myös täällä. Sitten täällä lukee 10.–11.7. Bulgaria kakkosryhmän Final Four. Mennätkö olla paikalla? Kyllä näin varmasti me kaikki toivotaan. Siellä siintää mieli tietysti ja sinne on vielä pitkä matka, että taas sekin muodostuu niin kuin päivittäisen tekemisen kautta. Selvä. Lähdetään katsomaan sitten pelipaikoittain tavallaan tätä varsinaista agendaa, eli julkaiset tänään tämän 25 pelaajan lista, ja ennen kuin mennään tuohon 25 pelaajan listaan, niin toi sun staffi, johon kuuluu siis päävalmentajan lisäksi muitakin ihmisiä, niin ilokseni huomasin, että se on lähes täsmälleen sama kuin se oli viime vuonna. Sinne on yksi uusi kasvo käytännössä tullut, eli toinen fysioterapeutti. Muuten homma on samanlainen. Miksi? No siis ennen kaikkea tässä yhteisenä on kiittää staffia siitä työstä, mitä on tehty yhdessä ja miten on tuettu toisia, miten on käsitelty vaikeita asioita ja hyviä juttuja. Mä näen, että meillä on aivan huikeat edellytykset mennä samalla staffilla eteenpäin ja kuitenkin jokaiselle myös palkinto siitä, että voidaan taas tavoitella entistä isompia juttuja ja ainakin päävalmentaja, niin se on semmoinen, mullekin semmoinen henkireikä, että siinä on luotto ja tutut ihmiset, että kiva ollut yhdessä ja jatketaan. Ja se uusi nimi tuohon staffiin on siis Jani Niskakangas. Joo, kyllä Jani tulee auttamaan tuota Kutila Jesseä sitten tuossa hoitopuolella ja oli kanssa erittäin innolla tulossa mukaan ja hänestä on kuullut pelkkää hyvää, että tosi mielenkiintoista ja hienoa, että Jani liittyy porukkaan.
Eiliseen iltaan asti olet kasannut 25 pelaajan listaa, sen tiedän, ja se ei poikkea ollenkaan sun edeltäjistä Daniel Castellanista eikä Mauro Beruttosta. Homma oli loppuun asti painettiin. 4 passaria valittu tähän. Eemi Tervaportti, Kasper Vuorinen, Ville Juntura ja Petteri Penttinen. Minkälainen on päävalmentajan kommentti passariosastosta ja valinnoista? No siis mielenkiintoinen nelikko ja varmaan selkeä asetelma on se, että Eemi Tervaportti on ykköspassari ja tulee kantaan päävastuun hommista, mutta sitten kuka hänen aisapariksi tulee, niin sitä ei itsekään vielä ihan tiedä. Tässä on vähän aikaa vielä tuonne leirityksiin ja juttelen pelaajien kanssa ja seuraan pelejä, kuulostelen ja katsotaan sitten, kun leirit alkaa, mutta kyllähän tässä niin kuin ennen kaikkea Kasper Vuorinen, jonka pelejä on nähnyt tuolta Iranista, niin mun mielestä tämä kertoo paljon niin kuin ihmisen innostuksesta ja intohimosta, kun pääsee vähän erilaiseen ympäristöön ja näkee uusia juttuja, että mihin kaikkeen se ajaa pyrkimään, ja äärettömän fiksu ja analyyttinen kaveri ja tosi hieno palkinto hänelle tämän ryhmässä. Kyllä, ja Ville Juntura tuttu tietysti jo maajoukkuesta aikaisemmilta vuosilta, ja Petteri Penttinen kokenut kaveri sitten neljäntenä miehenä. Joo, juuri näin. Sitten hakkuriosasto, Lelu Ojan sivu, Urpo sivulla Mikko Oivanen ja uutena tulokkaana niin sanotusti nuori Samuli Kaisalasalo. Tämä ei varmaan tarjoa kenellekään yllätyksiä tämä nelikko ja saa varmasti sunkin suupielen hymyyn. Ainoastaan se on ongelma, että tässä on 4 aika kovaa jätkää. No joo, juuri näin ja tietysti Mikko Oivasen suhteen vielä se, että hän on pelannut tuolla yleispelaajaosastolla viime kesänä, niin sekin antaa meille isoja mahdollisuuksia, mutta lähtökohtaisesti Mikko olisi niin kuin hakkurina mukana ja Upia ja Lelua tuskin sen kummemmin tarvii esitellä, että he on erittäin kovassa kunnossa parasta aikaakin tuossa mestaruusliigassa. Mutta sitten Samulin tarina tänä vuonna on ollut erittäin hieno. Siitä iskuvolleille erittäin isot kiitokset Jussi Heinolle, Palosen Patselle ja Jokiharan Jarnolle sinne fysiikkapuolelle, että on tehneet hienoa työtä ja antaneet nuorelle pelaajalle isoa vastuuta ja Samuli on hyvä asenteinen nuori mies kovilla tavoitteilla ja täysin ansaittu paikka tuossa. Ja kuten huomataan, niin siellä on 3 muutakin Rantaperkön iskun nuorta miestä sitten joukkuessa, kun tätä hommaa eteenpäin katsotaan. Yksi heistä libero-osastolla eli Aleksi Mutka. Lisäksi liberot ovat totta kai koko kansan suosikkipoika Lauri Kerminen ja sitten kolmantena jälleen maajoukkueryhmään palava Jesse Mäntylä. Joo, tietysti varmaan Lateen paikka on sementoitu tuossa ja Late tulee vaihderikkaiden vaiheiden jälkeen Ranskasta niin leirille ja mä uskon, että hän on kasvanut sillä ihmisenä paljon, joutunut voittamaan erilaisia vaikeuksia, olla erilaisessa ympäristössä ja uskon, että Late ottaa niin kuin tuommoisella johtajuusvastuupuolella askelia tänä kesänä eteenpäin ja Mutkan Allu oli mukana jo viime kesänä ja jatketaan samaa linjaa, katsotaan myös tulevaisuuteen tällä kohdalla. Ja ehkä Mäntylä Jesse silleen tässä niin kuin kolmannessa kaverissa oli vaihtoehtoja varmasti Tolvasen Timo ja Korhosen Jarmo ja Jesse. Mietin heidän kohdaltaan sitten ratkaisuja, kävin keskusteluja ja ehkä Jesse sitten valikoitu nuista niin mukaan ja pystyy sitoutumaan tarvittaessa koko kesäksi mukaan ja se on tietysti iso asia ja on pelaa tällä hetkellä erittäin hyvää lentopalloa, se on kuitenkin se pääasia. On mennyt eteenpäin kauden aikana ja tekee tietyllä tavalla palun listalle. Niin ei tämä pohkeen paksuuden mukaan tämä valinta ilmeisesti ainakaan mennyt libero-osastolla välttämättä. No ei tässä tapauksessa kyllä. Mut hei, sitten kun pallot nousee, niin se on hyvä juttu. Se on hyvä juttu siinä. Sitten yleispelaajaosasto ja yleispelaajaosastolla me nähdään yllätys, kun täällä on Tuomas Sammelvuon nimikin täällä listalla. Meinaatko tehdä palun kentälle? Onko sillä minun nimissä? No se oli aprillipila. Kato. Sitten, kun sellainen oli pakko tänne saada, että rupeatko tärisemään. Mut hei, oli niin huono aprillipila kyllä. Vähän kalpeaksi menee ja ikää pukkaa. Hei, Antti Siltala, Niklas Seppänen, Emeli Kouki, Elvis Krastins, Rumpusen veljekset Ossi ja Tomi, Toni Kankaanpää ja Jan Helenius. Tässä on nyt sitten semmoinen maustesäkki kyllä, että on ihan kokemusta ja kokemattomuutta ja nuoruutta ja intoa ja hiljaisuutta ja ääntä. Aikamoinen setti kaiken kaikkiaan. Sinäpä sen sanoit, että siinä on värikkyyttä ja on uusia nimiä ja tietysti tuttujakin nimiä. Että varmaan tästä ryhmästä sitten tuonne Bakuun kisoihin tulee lähteen joku tai jotkut, en tiedä vielä. Katsotaan sitten
kunhan maailmanliigan ryhmitys alkaa hahmottua, millä tavalla mennään. Mutta tietysti tuossa tärkeä pointti on se, että Siltala Antti on kapteenina matkassa ja kantaa isoa vastuuta esimerkkiä tuossa. Ja Nikke, eli Seppäsen Nikke, Koukin Keke hänkin, ja niin on mukana ollut jo viime vuonna. Ja kyllä mä tältä osastolta niin kuin ootan tänä kesänä selkeää vastuunkantoa, tason nousua uusilta kavereilta, että nyt on paikka niin kuin tulla ja ottaa isoa roolia, ja sitä on tarjolla, ja pyritään auttamaan valmisjoholla viimeisen päälle sillä puolella. Ja mielenkiintoista tällä osastollakin nähdä, jos meillä oli tuolla Jesse Mäntylää aiemmin, niin nyt täällä on esimerkiksi Toni Kankaanpään nimi listalla, eli tällaisia tosi kokeneita kavereita, jotka ovat olleet maajoukkueessa aika monta vuotta sitten. No joo, tässä sitä hyvää lentopallon pelaaminen ratkaisee, että on kavereita, niin Toni on kaikissa tilastossa niin kärkitasoa ja on keskusteltu ja on valmis tarvittaessa liittyä mukaan ja haluaa sitoutua ja mennä olla mukana, niin tervetuloa. Sama Rumpusen Tomin kannalta on pelannut hyvää lentopalloa Loimussa ja silloin tietysti palkintojakin tulee, että ansaitut paikat. Tämä tuli Toni Kankaanpään nimi tähän listalle, niin ajattelin, että oliko tämä nyt, kun hänen seuraan Korson veto, niin tämä ei ollut nyt uuden toimitusjohtajan veto Korsosta. Pääsin vaikuttaa näköjään tähän listaan. Kuitenkin, niin kuin sanotuissa. Kyllä. Mutta hei, keskitorjaat vielä. Matti Oivainen, Jukka Lehtonen, Konstantin Schumov, Tommi Siirilä, tuttuja nimiä viime vuosilta kaikki tuosta ihan ydinryhmästä. Lisäksi Sauli Sinkkonen ja Tuomas Koppanen. Joo, tällä osastolla on varmaan niin kuin ennakkoon ajatellen niin kuin kovin kilpailu pelipaikasta ja hienoja juttuja on silleen, kun vanhojen kokeneiden lisäksi on Sinkkosen Saulin pelaaminen tällä kaudella. On pelannut erittäin vahvan kauden niin kuin kaikin puolin. Ja lämmöllä on kattonut myös niin kuin Oivasen Matin toimintaa. Matti on erittäin kovassa kunnossa tällä hetkellä ja oikein niin kuin näkee, että viime kesän selkävaivot on niin kuin taakse jäänyt elämää. Siellä on tehty myös niin kuin tosi hieno työ Hurrikaanissa tämän suhteen. Ja Koppanen tietysti sitten on kanssa osoittanut, että listalla on paikka ansaittu ja Juki Kosti, vanhat jermut, jos näin voi sanoa, niin tärkeitä johtajuutta, kokemusta listalla ja Siirilän Tommi näkisin, että on entistä lähempänä vanhoja pelureita, jos näin voi sanoa, ja tulee taistelemaan kovasti kyllä pelipaikasta. Yksi kysymys vielä kaiken kaikkiaan, kun tätä listaa katsoo, päävalmentaja Sammelvuo, niin tätä kun vertaa vaikka 5-6 vuoden takaisin listaan, niin silloin täällä luki jokaisen pelaajan perässä lähestulkoon ulkomaalainen seura. Nyt täällä puhuu aika monen meidän avainpelaajankin perässä lukee suomalainen seura. Olet kiertänyt mestaruusliigaa tällä kaudella. Puhuttiin, kun kausi alkoi, että maajoukkuepelaajat palaa mestaruusliigaan, mestaruusliigan taso tulee nousemaan. Urheilusanomat kirjoitti muun muassa, että oliko kuudenneksi kovin sarja tällä hetkellä Euroopassa. Mikä on päävalmentajan näkemys kotimaan sarjan tasosta kaudella 2014-2015? Nolla menossa koko ajan kovempaan suuntaan ja uskon, että kehityskaari jatkuu. Mä näen niin kuin tässä, ehkä niin kuin Late Nikke, nuoret pelaajat, kun on siirtynyt ulkomaille, on erittäin hyvä juttu. Totta kai me tarvitaan pelaajia, jotka siirtyy kovempiin sarjoihin, kun on täällä kannukset hankittu. Mutta taas sitten kääntäen, että on loistavia esimerkkejä, on Kunnari Olli ja Ojansivun Lelu, että he on ottanut isoja askelia mestaruusliigassa ja UPI tällä kaudella on pelannut isossa roolissa. Et tavallaan meidän pitää nämä kaikki kääntää niin kuin isoiksi mahdollisuuksiksi ja kehittää kotimaista liigaa ja pystytään täällä luomaan valmentajien välistä yhteistyötä, viemään pelaajia samoilla ideoilla eteenpäin sekä seurassa että maajoukkueessa. Kuitenkin pelaat on seurajoukkueessa 7-8 kuukautta, ja se on aivan olennaisen tärkeää, että mitä siellä tapahtuu. Ja tämä on mun mielestä niin kuin mahdollisuus. Sitten jos tulee paikkoja, on hyviä tilanteita, mihin kannattaa mennä, niin ilman muuta. Hei, Kasper Vuorinen. Niin, juuri taas, näin. Sanoit. Juuri näin, että tämä on niin kuin, en mä sano, että kaksiteräinen miekka, mutta tässä on loistavia mahdollisuuksia järkevästi tekemällä niin kuin molemmissa tapauksissa. Kiitoksia. Tuomas, pyydetään vielä lavalle tässä vaiheessa toimitusjohtaja ja puheenjohtaja, jos lehdistöllä on jotain kysyttävää ennen kuin lopetellaan täältä. Täällä näyttää olevan sen verran runsaslukuisesti näitä uteliaita toimittajia paikalla, että jollain varmaan jotain kysyttävääkin löytyy, joten olkaa hyvä sieltä. Kimmo antaa Mikko, ole hyvä. Minkälaisia keskusteluja on käyty Kunnarin ja Mikko Eskon maajoukkueuran jatkosta? Hyviä keskusteluita. Tilanne tällä hetkellä on se, että
pojat ottaa vähän happea tuossa kesällä. On sovittu, että kun sarjat päättyy, niin palataan ja keskustellaan sitten kesästä. Ja mun mielestä se on niin kuin hieno juttu, koska he oli ehkä kisojen jälkeen vähän lopettamassa, mutta kuitenkin on päästy siihen vaiheeseen, että paluu on mahdollinen. Mutta tämän tyyppiset kaverit tarvii myös vähän happea, että on vetäneet niin monta vuotta putkeen ja toisaalta taas se mahdollistaa tiettyjä juttuja sitten myös jatkoa ajatellen, mutta siihen varmaan palataan taas kesän mittaan. Et hyvin toiveikas on kyllä jatkon suhteen. Oliko mitään keskusteluja Matti Hietasen tai Pasi Hyvärisen suhteen paluusta maajoukkueeseen? No kyllä joo, että siinä on kans, no ehkä Masan suhteen silleen mä olisin mielellään ja erittäin halukkaasti nähnyt hänet tässä maailmanliigaryhmässä mukana, mutta Matti sanoi itse, että ei ole valmis sitoutumaan kesään ja ei siinä hyvässä hengessä käytiin keskustelut ja ei. Sitten päätettiin näin sitten, että en tietenkään, niin totta kai mä haluan, että pelaajat on sitoutuneet ja tulee mielellään ja kokee, että on annettavaa ja niin poispäin, niin sitten päädyttiin tähän tilanteeseen. Onko näistä neljästä kukaan mitenkään mahdollinen siihen Bakun joukkueeseen European Gameseihin? Ei ole kesällä. Syksy on sitten taas asia erikseen, että keskustellaan kaikkien kanssa sitten. Katsotaan, miten meillä kesä menee. Mutta mä viittaisin tuohon, että tämäkin on taas iso mahdollisuus. Väistämättähän niin kun evoluutio menee tällä tavalla, niin kuin muistaa omiltakin ajoilta. Että jossain vaiheessa meidän on tuotava uusia vastuunkantajia, heidän pitää asemansa ansaita. Tämä on niin kun taas jatkoa ajatellen iso mahdollisuus. Ja vielä sellainen sääntötarkistus, viittasit jo, että osa näistä nyt nimetyistä maailmanliigan pelaajista saattaa olla Bakun ryhmässä European Gamesissa, mutta mikä se on se sääntö? Saako tästä nimetä sinne ja koska se Bakun joukkue ylipäänsä täytyy nimetä? Saa nimetä ja Bakun joukkue pitää olla nimettynä 1.5. Sitten jos on hätää tapauksia, siinä voidaan tehdä vielä jotain muutoksia, mutta 1.5. pitää olla Bakun joukkue nimetty. Tietysti siihen tulee vielä uusia pelaajia, ei pelkästään tältä listalta. Että se on taas yhdenlainen pohdinta vielä sekin. Mukava ja mielenkiintoista. Lopuksi uudelle toimitusjohtajalle yksi kysymys. Hartwall Areenassa on ajettu kartingia, on ollut ratsastusnäytöksiä, on ollut taitoluistelua, on ollut salibändiä, on ollut jääkiekkoa. Joko näköpiirissä siirtää Hartwall Areenan 1. lentopalloottelu? Mielenkiintoinen vaihtoehto, aika näyttää, mutta me mennään sinne mielellään. Joo, puheenjohtajalle ja uudelle toimitusjohtajalle. Mikä on Tero Auvisen rooli tästä päivästä lähtien? Tästä päivästä lähtien niin Keijus Elinoja on Lentopalloliiton toimitusjohtaja ja sovitun siirtymäajan jälkeen niin Auvinen siirtyy uusiin tehtäviin ja on jo löytänyt mielenkiintoisen jatkon omalle urallensa. Siirtyy pois urheilujohtamisen paikasta ja sitä voi Terolta kysyä itseltänsä. Voisit vielä jatkaa. Missä vaiheessa Keijo Säilönojan nimi tuli ensimmäisen kerran esiin ja missä vaiheessa on ensimmäisen kerran keskusteltu? Keijon nimi tuli esille jo varsin varhaisessa vaiheessa tammikuulla, kun kartoitettiin näitä potentiaalisia kandidaatteja. Varsinaiset keskustelut alkoi ehkä noin kuukausi sitten, josta ne lähti varsin sujuvasti etenemään. Onko vielä jotain kysyttävää täällä? Puheenjohtajalle, mitä te erityisesti nyt konkreettista toivotte, että Keke tuo aiempaan johtoon verrattuna Lentopalloliiton toimintaan? Pitää oikein miettiä huolella, kun kysymyksen asettelukin oli noin moninainen. Ennen kaikkea me tarvitaan tietenkin laaja-alainen vastuunottava toimitusjohtaja, johtaa Lentopalloliiton operatiivista toimintaa. Erityisiä vahvuusalueita Kekellä on urheilumarkkinoinnin puolelta, urheilu- ja tapahtumajärjestelyjen kaupallistamisen näkökulmasta. Ja mä itse näen, että hän on henkilöjohtajana esimiehenä, niin erittäin sopiva henkilö tähän meidän organisaatioon. Ei mitään paineita. Vastaus tyydytti myös toimintaan. Onko vielä jotain? Sieltä vielä lisää.
Joo, Yrjö Karjassa Aamulehdestä. Onko nyt sellainen tilanne, että Lentopalloliittoon tulee mahdollisesti lisää ihmisiä töihin, kun siellä joku oikeasti jouduttiin vähentämään väkeä, että löytyykö niin paljon esimerkiksi taloudellisia resursseja, että pystytään tätä kautta tehostamaan toimintaa, vai tuleeko sitä esimerkiksi sitten näistä projektiluotoista jotenkin muiden lajien kanssa yhteistyössä? No, annetaan Kekelle vielä vapautus vastata, kun on muutaman tunnin ollut hommissa. Mennään askel kerrallaan eteenpäin. Mä itse näen, että meillä on hyvät resurssit käytettävissä tällä hetkellä tarkoituksenmukaisesti organisoimalla tekemistä, tuomalla siihen jämäkkää ammattimaista johtamista mukaan, niin me saadaan näistä resursseista vieläkin parempi lopputulos aikaiseksi, mitä tähän saakka. Aika näyttää sitten, miten tästä eteenpäin mennään, mutta jos ja kun me pystytään tämä positiivinen trendi hyödyntämään, niin tarkoittaa se sitä, että meillä on mahdollisuus myös resursseja vahvistaa jatkossa. Onko vielä jotain kysyttävää? Jos ei, niin me päätetään lehdistötilaisuus tähän. Kiitoksia puheenjohtajalle, kiitos toimitusjohtajalle, kiitos päävalmentaja. Kiitoksia kaikille tätä tilaisuutta seuranneille ja oikein hyvää pääsiäisen odotusta jo vähitellen.